Hei! Täällä sitä ajellaan jo Keski-Suomesta kohti Helsinkiä. Huomenna on tosiaan Fixit 2 mielenosoitus Eduskuntatalolla kello 13.30. Paikan päällä on useita hyviä puhujia ja siitä on hieno päivä tulossa. Nämä rajoitukset, jotka tänään julkaistiin, niin nehän astuu voimaan vasta maanantaina. Eli ne ei millään tapaa kosketa meidän mielenosoitusta ja tämä on kaikin tavoin laillinen mielenosoitus sitten, mitä nyt järjestetään. Kyse on ulkoilmatapahtumasta, niin on myös helppo turvaväleistä pitää huolta. Eli tämä on aivan varmasti jokaiselle myöskin turvallinen tapahtuma. Mutta näin, aihe on äärimmäisen tärkeä, eli ihan jokaista tarvitaan nyt mukaan, myös sinua. Nyt on aika. Nähdään huomenna ja puolustetaan yhdessä isänmaatamme. Se on moi!